mitään riskejä lähdetä ottamaan, vaan etsitään sitä tilaa. Ja sen jälkeen pitkä syöttö, Laine pääsee kiskaisemaan ja siinä on rangaistus ja rangaistus laukaus. Hirveä kovalla vauhdilla ei tulla tällä kertaa tähän rankkariin. Mikä on sitten Herlinin ratkaisu? Veivaa ja veivaa ja veivaa pallon yläpeltiin. Peli 1-0 OIF:lle. Siinä oli kyllä. Sehän tietenkin kertoo siitä sarjan tasaisuudesta, kun runkosarjan 7 ja 8 tässä finaalisarjassa pelaavat. Nyt tähkä ja tähkä kiskaisee peli kaatteen nollaan. Ja lähtee tuulettelemaan siihen omien kannattajien eteen. Kyllä siinä tarjottiin sellainen paikka, jos tuossa pääset sellaista 5 metristä, että siinä on metri kertaa metri. Uska onnistuu sen peittämään. Joten Ryminällä tässä on tultu ja sen jälkeen sitten Pekkaselle pitkää syöttöä ja tarjoilee maalin eteen ja loistava syöttö siihen Atte Huoviselle ja peli on 3-0. 56 sekuntia ehtii vierähtää toista erää, kun OIF siirtyy. Starke nyt avautuu vähän enemmän tilaa tuonne laitaan. Heikko syöttö ja sitten lähdetään vauhdilla tulemaan. Piippo tarjoilee Tähkä ja herranen aika, mikä suoritus. Kasper Tähkä, vauhti pysähtyy ja hän niittaa pallon yläpömpeliin. Ja katsotaan tuolla, onko siellä sitten Janne Tähkä. Mutta peliä on vaikka kuinka vielä jäljellä. Ja sitten tullaan vähän Ylikojolaan selkään, mutta nopeasti sieltä tiikerit pääsee. Ja nyt pöysi paikka iskeä ja Iskanius kaventaa 1-4. Nyt avautuu se tila ja sieltä päästään tulemaan väylää pitkin. Ja tuossa on niin helppo paikka laittaa pallo pömpeliin. Joten tiikerit avaa sen seuraavaa pyöritystä. Iskanius tulee ja nyt on keskellä tilaa ja nyt meinataan kuljettaa se pallo maaliin saakka, kun tulee hirveä kiire. Tulee ja siellä on 5-1. Atte Huovinen pääsee siirtämään siitä maalin edestä pelivälineen maaliin. Ja 5-1 johtolukemat, OIF johtaa. Pudotuspeleissä siis parhaat pistenikkarit Tomi Palin ja Joakim Lundö, kun nyt on Lundin paikka ja Lund ujuttaa sieltä pikkuisella siirrolla peli 2-5, kun 32-55 on pelattuna Tikkurilan urheilutalolla. Ja siitä puhuttiin, että ottaa Loipolle pienempää kulmaa Lund. Hänellä on kuitenkin sen verran hyvä laukaus, että voisi sieltä hakeakin sitä omaa vetoa. Ja nyt namutellaan ja Loipo laittaa 3-5. 20 sekuntia jää tuota Mäkisen rangaistusta jäljelle. Joten nyt on sitten se seuraava mahdollisuus 5-4 vastaan. Kuitenkaan nää päästä hakemaan nää ratkaisua. Iskanius siis tarjoili syötöä tuohon ylivoimamaaliin. Pahoittelut tässä kohtaa sekoilusta, kun seuraava tilanne tulee ja siellä on maali. Kyllä oli upea uhrautumista tuossa kohtaa ja pallo menee alakulmaan. Lund, joka näissä tilanteissa ajaa tuo yritys. Ja sen jälkeen on sitten vaara paikka. Loistava pelastus tulee ja rankkari tulee tiikereille. Valtteri Laine ja ottaa siitä sitten yleensä mukaan, että nyt sitä meteliä lähtee. Lähtee omaan suoritukseen. Toisessa päässä rankkari meni sisään. Mikä on sitten ratkaisu? Onko Puska vai Laine tässä se vahvempi? Kyllä nyt kynäillään sillä tavalla, että peli on 5-5. Kun on 57-38 pelattuna, mutta muistetaan se, että sitten seuraavasta tilanteesta Sillanpää sen pelivälineen maaliin laittaisi. Nyt tulee kuitenkin Lomakin ja kiskaisee tiikerit liigaan. Lomakin kiskaisee tiikerit liigaan. Siitä keskustasta vapautuu tilaa. Ja pallo maaliin. Tiikerit nousee liigaan ensi kaudeksi. Kellot pysähtyvät aikaa 69-41. Ja tiikerit juhlii 6-5 voitto.